Moikka moi kaikille ja lämpimästi tervetuloa Jyväskylän taidemuseon avoinpaja riveä katsomaan. Tuttuun tapaan teidän kanssa täällä piirtelee ja maalailee Heli. Ja tuossa aamusta laitoin infoa, että tänään yhdistetään samaan teokseen näitä vanhoja tuttuja tekniikoita, mitä ollaan käyty aikaisemmin läpi, eli tämmöistä geometrista muotoa, pistetekniikkaa ja sitten vesiväriä ja sitruunaa tai suolaa. Ja koska meillä on tuo Kenen luonto-näyttely tuolla menossa, niin ja aikaisemminkin siellä varsinkin tutut katsojat tietää, että olen hyvin luonnonläheinen ihminen ja tykkään eläimistä, niin minulla on tässä nyt aiheena tällainen peura. Teen sen tosiaan tämmöisellä vähän geometrisellä tyylillä ja sitten tähän tulee taustalle ihan vaan semmoista niin kuin, että laitan vettä ja vesiväriä ja sitten ajattelin laittaa vähän suolaa. Eli ihan vaan semmoinen yksinkertainen väri ja tämä sitten tämä peura tehdään tusseilla. Tusseilla sitten laitetaan rajat ja sitten pisteillä, pistetekniikalla hieman sitten varjostetaan, että saadaan siihen pikkusen sitä elävyyttä. Luontokin on meillä täynnä ihan tosi upeita, niin geometrisia kuin ei-geometrisia muotoja. Nyt kun tulee kevät ja sieltä paljastuu lumen alta kaikkia ihania juttuja, niin voi tarkastella siellä jokainen omalla tahollaan, että minkälaisia värejä ja muotoja sieltä luonnosta sitten löytyykään. Ensin siis hahmottelen tämän tähän ihan siis lyijykynällä. Yritän saada mahdollisimman suoraksi nämä. Mutta kun muistetaan, että se on käsin tehty eikä koneella tehty, niin ei ole vaarallista, jos ei ihan 100% suoraa tai symmetristä tule aikaiseksi. Sitten mä tässä, kunhan tosiaan on tämän hahmotelman tehnyt ensin, ja sitten laitan sen vesivärin, pitää odottaa, että se kuivaa siinä. Mulla on täällä mukana sitten silloin, jos olitte katsomassa sitä kertaa, kun tosiaan käytettiin sitä sitruunaa ja suolaa vesivärien kanssa, niin tässä on tämmönen sitruunalla tehty tausta, ja mä tähän oon jo, mä en tiedä miten hyvin näkyy, mutta on jo sinne valmiiksi hahmotellut tämmöisen kimalaisen, niin mä sen sitten sillä välin siihen piirtelen, kun odotetaan, että tää teos kuivaa. Aina pitää vähän tehdä tällaista multitaskingia täällä, kun tekee näitä vesivärijuttuja, että ehtii sitten teokset kuivaa välissä, että pystyn näyttämään mahdollisimman paljon teille sitten. Tosiaan saatte siellä samaan aikaan työskennellä, jos haluatte. Ja saman aiheenkin parissa, jos haluatte, mutta jos ei ole tämmöiseen inspistä, niin voi ottaa vinkkejä talteen tai tässä tehdä sitten jotain muita juttuja.
samalla tai vaikka myöhemmin, että miltä itsestä tuntuu. Vapaata työskentelyä ja saa ihan seurata ja olla mukana. Miten siellä on seuraajilla viikko mennyt? Täällä on saatu nauttia kyllä aivan ihanasta kevätsäästä. On tullut haravoitua kotona. Siellä on piha melkein kokonaan sulaa. Ja tosiaan aivan ihana huomata sieltä, kun haravoi, että mitenkä sieltä puskee uutta elämää jo sieltä lehtien alta. Ja meillä on nyt hyvin ahkerasti pihapiirissä nakutellut tuo harmaa päätikka. Sitä on ollut kyllä ihana seurata, mitenkähän siellä. Ja olen miettinyt, että heitä saattaa jopa olla kaksi, koiras ja naaras. Koiras eilen tosiaan oli siinä pihapuussa nakuttelemassa ja lauleskelemassa. Mä siis eilen aamulla kun heräsin ja kuului semmoista hassua ääntä niin kuin sisälle asti. Ja mä mietin, että tiedättekö, niin kuin täriseeksi niin kuin patteri. Että kuuluuko se ääni patterista? Mä että no ei kuulu, mä oikein silleen tosi fiksun näköisinä siinä korvakiinni patterissa oli, että no kuuluiko se tästä, ei kuulu. Ja sit illalla alkoi sama ääni kuulumaan ja mun mies kans ihmetteli sitä, että no mikä. Ja sit kun hän lähti kauppaan, niin samalla huomasi sanoa, että ota heli kamera ja tule ulos, että se on se tikka tuossa. Niin siinä on siis semmonen vanha jännän näköinen niin kuin linnunpönttö, jossa on samassa niin kuin ruokinta-alusta, niin se sitä linnunpönttöä nakutti. Ja siitä kuului semmoinen tosi kumea ääni, paljon kumeempi kuin puusta, koska totta kai kun se on ontto. Niin siinä selvisi tämä ääni, ja koko tämänkin aamun mä oon kuunnellut, kun hän on siellä rummutellut menemään. Mietin, että pitäisikö ottaa semmoiseksi kevään harrastukseksi niin kuin tunnistaa joku tietty määrä lintulajeja tai pongata. Istua nököttää omalla pihalla ja valokuvata siellä sitten kaikki mahdolliset, mitä pystyy. Omalla pihallaan valokuvaamaan. Eilenkin harmitti, että miksi otin puhelimen enkä järjestelmäkameraa mukaan sinne pihalle, mutta eiköhän sieltä ehdi Tirpan kuvata, jos hän siinä viihtyy mahdollisesti.
tuota akvarellipaletti mukana. Katsotaan vähän, että minkä näköistä sävyä mä siihen sitten laittasin. Tosiaan ihan tuota merisuolaa myllyssä sitten myöskin. Luomuspaperit ja vähän katsoa noita värejä. En lähde ihan heti suoraan tähän tekemään. Haluan vähän katsoa, että mitä väriä siihen laitan. Mietin vähän tuommoista ehkä tuon murrettua metsän vihreää. Tässä suolatekniikassa tosiaan sitä pitää sitä nestettä olla pikkusen reippaammin. Ja väriä myöskin, ja väriä voi laittaa vähän sille, että näkyy sekä vaaleampia että tummempia kohtia, koska se suola tosiaan toimii silleen, että se imee sitä nestettä ja sitä väriä. Ja sitä kautta sitten siihen tulee sitten kuvioita siihen paperiin sitten sen suolan avulla. Olen aikaisemmin just puhunut paljon siitä, että tekniikoiden yhdistely on mukavaa ja sillä saa hyvin eläviä ja mielenkiintoisia teoksia aikaiseksi. Tässä ihan joka paikkaan sitä suolaa laita. Yritän tuonne tiettyihin kohtiin, katsotaan tässä. Miten se sieltä sitten toimii? Monenlaista suolaa voi käyttää. Mä oon vähän itteeni harmittaa, että mulla ei ole sellaisia isompia merisuolakimpaleita tällä hetkellä. Niistä saa tosi kivan näköistä. Sitten tosiaan, kun se on kuivannut siihen, niin se suola ihan vaan sitten rapsutellaan siitä veksi. Ihan sormea käyttäen, mutta sen pitää antaa ihan rauhassa siihen tosiaan sitten kuivaa.
värisävyäkin tänne. Se saa olla elävä. Annan tulla tämmösiä pisteitäkin tänne. Nonni. Minä annan sen kuivaa. Kuivaa otetaan sillä lailla sitten tuo toinen teos tähän. Toivotaan, että se ehtii. Tosiaan vähän ajattelin semmoista, että nyt tosiaan kun tässä on tää tausta tehty tämmöisellä aika tummilla sävyillä ja se tosiaan sit tässä sitruunassa kannattaa. Sitruuna tekee siis sen, että se työntää sitä väriä poispäin. Ja tässä tekniikassa on huomannut, kun tätä on kokeillut, että tässä ei voi käyttää niin paljon vettä kuin tuossa suolatekniikassa, se kun se imee vettä.
mutta tota, sitten runo taas työntää sitä pois, eli ei saa olla liian kuiva eikä liian märkä, ja sitä väriä saa olla ihan niinku reippaasti. Oliko sulla Eve siellä yhtään sitruunaa, by the way, jos mä nopeasti näytän vielä? Kiitos. Et jos siellä joku ehti vähän, niin nopeasti tässä näytän. Toivotaan, että niin onnistuisi edes jotenkin. Näytän tota, laitetaan tähän. Tässä saa aika lailla nopeasti työskennellä. Sitä saa olla sitä väriä ihan reilusti, mutta ei kannata antaa tosiaan lainehtia sen paperin, mutta ei myöskään, että se kuivaa ihan täysin siihen. Katsotaan, onnistuuko mitenkä vai onko mulla liian märkä paperi. Noin. Siinä te näette ehkä toivottavasti, miten se, tota, se sitruunan mehu lähtee viemään sitä väriä poispäin. Heijastaako tää miten pahasti? Noin sinne tulee tolla, rupeaa tulee tollaista kuvioa. Ja tässä se näkyy sitten hyvin selkeästi, miltä se näyttää, kun se on kuivanut. Annetaan tämänkin nyt tässä sitten kuivaa. Se oli semmoinen pikainen, mutta niin ehdottomasti siis käykää katsomassa. Sieltä löytyy otsikolla vedenalaiset maailmat. Esimerkiksi Taidemuseon YouTubesta, että miten käytetään sitruunaa tässä. Tosiaan nytten tuolla kuivaa tuo minun peura sekatekniikka, ja tässä on tosiaan silloin vedenalaiset maailmat sitruuna suolapajassa tehty tämmönen yksi tausta, ja tähän tosiaan on käyttänyt siis sitruunaa, niin tänne olen sitten luonnostellut ihan lyijykynällä tollasen kimalaisen. Tässäkin siis tarkoitus tehdä tämmöstä vähän graafista, geometrista ja sitten sillä pistetekniikalla sitä sitten vielä yksityiskohtaistaa. Ja nyt mä ajattelin sitten myöskin, kun tässä on tää tumma tausta, niin hyödynnetään näitä. Ei tehäkään mustalla tussilla, vaan nyt sitten pystyn tosi hyvin teille esittelemään näitä akryyli- ja geelikyniä, mitä on aikaisemmin tota teille mainostellut ja vähän näyttänytkin. Tässä on mulla tämmönen ihan akryylitussa, ja on nämä molemmat tämän merkkisiä. Tää on hieman leveämpi, tää on Artlo-taidetarvikkeesta, ja nämä Juniposkat on sitten tuolta Sinellistä. Tosi hyviä laadukkaita akryylitusseja, ja tästä löytyy sitten ihan geelikynä, mutta oon tykännyt enemmän näistä. Näissä on paljon enemmän pigmenttiä. Ja näitä löytyy siis, akryylitusseja löytyy monista eri väreistä, ja tässä mulla löytyy sitten myös tämmöistä metallin hohtosta. Niin sillä saa sitten tosi kivan näköistä jälkeä tähän. Mä ajattelin, mä toivon, että näissä on tarpeeksi hytyä näissä mun kynissä, niin te sitten näette, miten kivalle se näyttää tossa. Vähän jännittää, kun mä joudun tekemään nyt aika lailla kuitenkin vapaalla kädellä. Mä hieman muuten tota kameran kulmaa tossa. Tässä on esimerkiksi teille hyvä idea tehdä äitienpäiväkortti. Tausta tehdä vesivärillä ja sitruunalla tai suolalla, ja sitten
siihen päälle jotain kaunista sitten. Mut huomaatteko, miten ihanasti se sieltä tulee esille tää. Teen nyt nämä tällä paksummalla akryylitussilla nämä. Näitä pystyy käyttämään tosi monessa eri tekniikassa, näitä akryylitusseja. Nämä on äärettömän hyvät ja monikäyttöiset. Noi. Sehän näyttää aika kivalle siellä kamerassa. Tuon tämän, tää on vähän kapeempi. Tässä on vähän tuota. Kuivempi kaveri. Hyvä, että sieltä olette innostunut. Ja Hannelekin muistaa onneksi, että nämä voi katsoa myöhemmin. Eivät täältä onneksi katoa mihinkään. Toivottavasti et kyllästy. Eli Pirkko, nämä ovat akryylitusseja. Tässä on tämmönen Juniposka-merkkinen, löytyy muun muassa Sinellistä. Ja sitten tämmönen Molotovin One for All akryylikynä. Tämän olen ostanut tuolta Artlo-taitetarvikkeesta. Ovat kyllä
kun mulla tässä onkin tämä jo vähän tämmönen kuivempi, niin nämä on ollut tosi niinku riittosia. Riittosia nämä kynät, että anteeksi, mä meinaan tätä viedä tonne pois kuvasta. Ole hyvä, Pirkko. Toivottavasti löytyy mieleiset kynät. Pystyy tilaamaan molempia netin kautta myös. Se löytyy siis muinakin väreinä kuin valkoisena, mutta tähän ajattelin valkoisella tehdä. Tää näyttää myös vähän omalla tavallaan tämmöiselle, ei pelkästään vedenalaiselle maailmalle, mutta jopa vedenalaiselle universumille. Vähän tommonen, siis, miten sen sanoisi, avaruusmainen fiilis tulee myös tästä. Ja sitten tähän tosiaan voi ihan tuota oman mielen mukaan sitten ruveta näitä täyttämään, että haluaako tehdä semmoista tosi geometrista kuvioa vai että haluaako ruveta tekemään sitten sillä pistetekniikalla, mitä näytin silloin yhdessä pajassa. Ja oli tarkoitus, että sitä tässä nyt näytän myös. Rupesin vaan miettimään, että mitenkäs mä tekisin vielä näihin siipiin tätä viivaa. Joo, eli pohja on tosiaan akvarelli. Sä voit, Pirkko, jos et ole aikaisemmin kattonut, niin löytyy tosiaan sieltä tallenteista, joko Facebookista tai sitten YouTubesta Jyväskylän taidemuseon YouTube-kanavalta, niin aihe on vedenalaiset maailmat ja siinä on akvarelliin yhdistetty sitruunaa ja suolaa. Tässä on siis ensin maalattu pohja. Ihan vaan muutamaa väriä käyttöön ja sitten tiputeltu sitruunanmehua tähän päälle, joka sitten tuo tämmöistä ihanaa kuvioa. Ja toinen sitten, mitä voi käyttää, niin on suola. Niin voit sieltä tosiaan käydä tallenteesta katsomassa, että minkälaisia siellä, miten niitä tehdään.
sitten tosiaan ihan näitä pisteitä tekemällä sinne saadaan sitten myöskin sitä vähän ikään kuin varjostusta tehtyä, ja sitten se on myös hauska semmonen, se rikkoo sen geometrisuuden sitten vähän tämmönen. Kiitos Pirkko, toivottavasti oli inspiroivaa, ja toivottavasti saat sieltä sitten jeesiä, että voi tosiaan, jos tulee jotain kysyttävää ja sieltä ei löydy tarpeeksi hyvää ohjeistusta, niin voi laittaa sitten vaikka viestiä, niin jeesaan kyllä. Tämä on myös hyvä tapa hyödyntää sellaiset, että jos olette tehnyt tai haluatte testailla tätä sitruunaa ja suolaa, ja jos esimerkiksi miettii jonkun työn taustaksikin vaikka tämmöistä, ja sitten tuntuukin siltä, että no ei siitä tullut ihan sen näköinen kuin toivoi, niin sitten niitä kuitenkin pystyy hyödyntämään esimerkiksi tämmöisenä ja tehdään vaikka tosiaan kortteja tai näin, että ei missään nimessä kannata roskia mennä ainakaan heittämään. Pitäisiköhän tehdä kokonainen sarja eläimiä tälleen ja sitten painottaa kortteja. Tässäkin tosiaan käytän siis kahta eri paksuutta, että saa tämmöstä vaihtelua siihen pisteen kokoon. Se tuo siihen sitä elävyyttä lisää myös. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, että ei tarvitse välttämättä edes tehdä pisteillä. Tämähän voi täytellä joillain kuvioilla tai... Joo, ja sieltä tosiaan meidän moderoija Sanna muistuttikin asiasta, josta minunkin piti kertoa. Eli tosiaan kun tehdään sitä virtuaaligalleriaa, niin laittakaa tosiaan näitä teidän teoksia, mitä olette tehnyt, niin meille päin tulemaan, niin saadaan sinne virtuaaligalleriaan sitten laitettua niitä. Se julkistetaan sitten toukokuun puolivälissä.
Noin. Kaikessa yksinkertaisuudessaan se on sellainen. Tämä olisi voinut aika kivasti toimia myös täällä kultasella, mutta mä kuitenkin halusin ottaa varman päälle ja tehdä tällä valkoisella, että se varmasti sitten näkyy tästä kameran kautta teillekin sinne, että miten tämä toimii. Ja tämä on semmonen tyyli, millä pystyy tekemään kyllä ihan vaikka vallan minkälaista. Että ottakaa ihmeessä ideat siitä talteen ja kuten sanoit, esimerkiksi äitien päiväkortiksi ihan hauska ajatus sitten tehdä. Katsotaanpas miltä näyttää tuo mun kuivumassa oleva työ, että pystynkö mä ruveta sitä työstämään. Siinä on vielä tietyissä kohdissa tarvitsee kuivaa, mutta ihan hyvälle näyttää. Ja sieltä niin en tiedä näkyykö sinne rupee mukavasti noita suolakiteiden tuomia yksityiskohtia myöskin muodostumaan sitten. Tietysti kohdasta vähän ottaa vettä veksi. Ihan joka paikasta en rupee. Aika hyvin on onneksi kuivanut. Noihin vielä, missä on märkää suolaa, niin niihin en rupea koskemaan, että se saa se suolasta imeä kyllä siinä vielä, mutta niin. Eli tässä nyt on tämän teoksen pohja ja nyt sitten tähän niin ihan vaan mustalla tussilla rupeen sitten vedän nämä viivat ensin ja tähän myös sitten sillä pistetekniikalla teen niitä varjoja. Ja kiitoksia Hannele ihanista sanoista. Kiva, että tykkäsit. Pitää valita tähän semmonen sopiva paksuus. Mä veikkaan, että se on tämä 0,5. Varovasti täältä rupesin vaan miettimään, että uskallanko vetää vapaalla käellä vai tarviisko tähän. Uskallan minä ehkä, mitä olette mieltä, kun hitaasti tekee. Ja niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että tää on tehty käsiin, niin ei sen pii sitten näyttääkään siltä, että se olisi koneella tehty. Ehkä ne pisimmät viivat mä voisin vetää sit kyllä käyttää apuna tuota viivotinta. Ja tässä vaikka nämä Pikman mikronkynät, nämä on permanenttikyniä, mutta sen verran paljon kuitenkin tässä suolatekniikassa vettä käytän, että halusin varmistaa sen, että teen tämän vasta sitten sen jälkeen, kun olen käyttänyt vesiväriä, että ei vaan sitten käy niin, että ne rajat leviää.
Mä pitää aina arpoa, että mihin kohti uskalla laittaa käden ja mihin kohti uskalla jo piirtää, koska täällä on muutamia näitä märkiä kohtia, että mä en sotke tätä. Mutta kuitenkin, että toivon, että saitte nyt tästä ideasta kiinni, mitä teen. Mä teen tämän tässä varmaankin nyt pajan aikana loppuun ja laitan sitten kuvaan tänne avoimen pajan tapahtumaan sivulle, niin voitte käydä sen katsomassa. Ja sitten varmaankin myös sitten postataan tonne. Tai postaan omalle sivulleni, omaan storyin, Instagramiin, ja sitten jos Jyväskylän taidemuseo sen jakaa, niin sitten näette, että miltä tämä näyttää valmiina, tämä teos. Että tässä nyt on tosiaan kahta tämmöistä erilaista tehty tänään. Vesiväri ja suola, vesiväri ja sitruuna täällä taustalla ja geometrista kuvioa, pistetekniikkaa, akryylitussia ja normaalia tussia. Elikkä tosiaan vanhat tutut aikaisemmin läpikäydyt tekniikat on nyt yhdistettynä näihin teoksiin. Toivottavasti saitte näistä uutta ideaa omaan työskentelyyn. Ja meillä alkaa taas tämän viikon aika pikkuhiljaa loppumaan. Minä suuresti kiitän teitä, että olitte mukana täällä meidän kanssa taas pajailemassa ja taiteilemassa. Ensi viikolla taas uudet kujeet. Katsotaan, mitä kivaa sitten sinne keksin. Toki jos on jonkunnäköistä toivetta tai ehdotusta, niin saa laittaa. Ja tosiaan, jos nytten teitte tai teette tällä tekniikalla teoksen, niin laittakaa meille sitten Facebookin viestin kautta tai sitten sähköpostilla niin kuvaa siitä omasta teoksesta, niin saataisiin se sitten sinne virtuaaligalleriaan näytille. Ja ei ole pakko tosiaan, Eve muistutti, että ei ole pakko omalla nimellä, jos ei halua julkistettavaksi sitä omaa nimeä, niin saa laittaa teoksensa myös nimettömänä. Mutta joo, kiitos Hannele, hyvää viikonloppua myös sinulle ja hyvää viikonloppua teille kaikille. Kiitoksia, että olitte taas täällä meidän kanssa taiteilemassa. Ja nähdään taas ensi viikon perjantaina. Ihanaa aurinkoista viikonloppua ja pitäkää itsestänne hyvää huolta. Suuret kiitokset myös koko Jyväskylän taidemuseon puolesta ja eritoten omasta puolestani. Kiitoksia. Moikka moi!